No niin, me ollaan täällä Niittykummussa Westend XFIn pajalla. Meillä on vieraana täällä yhtiön perustaja Hessu Holvikari. Kerropas vähän tästä firmasta, miten se on saanut alkunsa. Tähän on startup-vaiheessa oleva firma vielä, vaikka me ollaan pitkään kehitetty näitä meidän tuotteita. Tämä lähti siitä, että me aikanaan tehtiin kitaroita, tai se oli vähän niin kuin harrastus. Sitten meidän yksi yhteistyökumppani ehdotti, että ruvetaan kehittämään Bluetooth-kaiutinta, ja me sitä sitten kehiteltiin. Lopputulos oli se, että sitten kestikin 7 vuotta ennen kuin tämä valmistui. Tässä on pöydällä nyt muutamia näitä malleja. Ja sitten sitä kautta meille tuli lisää osakkeenomistajia. Meillä on espoolaisia osakkeenomistajia, iso liuta tunnettuja nimiä. Sitten päätettiin viedä eteenpäin tätä mallistoa ja nyt me ollaan menty kuulokkeisiin. Mä oon itse entinen ammattiurheilija, ensimmäinen sulkapalloammattilainen Suomessa ja rakentanut Matinkylään tämän nykyinen Forever-liikuntakeskus nimellä kokevan firman. Pyöritti sitä perhepiirissä 15 vuotta ja urheilu on ollut mulle niin kuin aina lähellä sydäntä. Ja nyt sitten, kun tarjottu mahdollisuus tehdä yhteistyötä Kiekko-Espoon kanssa, niin mä niin kuin miettinyt sekuntiakaan, että mikä olisi se, niin kuin se oikea toimintamalli tässä. Jotenkin tämä istuu aika helposti mun ajatusmaailmaan, että tämmöinen yhteistyö Kiekko-Espoon kanssa. Mitä espoolaisuus merkitsee tälle firmalle? Me ollaan siis nyt Niittykummussa ja tämä on meidän tämmöinen protopaja, jossa me tehdään ja kasataan näitä tuotteita ja tehdään myös pienimuotoista sarjatuotantoa, mutta meillähän, niin kuin mä sanoin, meillä on kaikki, no melkein kaikki osakkeenomistajat on espoolaisia. Meillä on kotitoimistot, missä me suunnitellaan ja kehitellään, ja sitten meillä on tämä protopaja, jossa me pannaan kaikki niin kuin nippuun, ja sitten meillä on yhteistyökumppaneita ympäri maailmaa. Ja meidän se DNA tässä niin kuin firmassa on se, että me ollaan ympäristöystävällinen ja yhteiskuntavastuun tunteva yritys. Et meillä on niin kuin ehdottoman tärkeitä tällaiset tietyt tekijät. Niin kuin, jos lähdetään vaikka siitä, että meidän pakkaukset on kaikki tehty puusta. Ja nyt kun meille tuli tämä kuulokebisnes, niin meidän oli paha saada tehtyä pieniä puurasioita. Nämä on nyt sitten tehty tämmöisestä kierrätettävästä pahvista. Yksi esimerkki ainoastaan, mutta me ollaan hyvin voimakkaasti, niin meillä on tämmöinen ekologinen näkökulma ja yhteiskuntavastuun näkökulma tässä. Niin mennään taakse ajassa jonnekin 80-luvulle, kun jengillä oli vinyyleitä, niin ne soitti normaalisterioiden kautta vinyyleitä. Ja mä muistan omasta nuoruudestani, niin kaikilla oli ensimmäisenä stereot. Niin kuin uusi kämppä, niin silloin ensimmäinen stereot lattialla ennen kuin mitään muuta. Sitten mennään pykälä eteenpäin MP3, kun ruvettiin näillä kaiken maailman vehkeillä jakamaan musiikkia ja netissä jakamaan musiikkia. Ja sitten on MP3-tiedostoja. Niin nyt mä sitten kerron sen esimerkki teille, että jos CD:n, jos nykyisen systeemin mukaan välitetään tietolinjoja pitkin CD-tasosta musiikkiin, niin se on 1411 kilobittiä sekunnissa. Siis 1411 kilobittiä sekunnissa. Sitten kun me mennään MP3:iin, niin se on jotain 170. Siis se on niin kuin 1/8 siitä suurin piirtein siitä laadusta. Sen jälkeen ainut vaikutti sille musiikin teolle oli se, että sillä tehdään rahaa. Jos avaat radion, tulee vaan samaa tavaraa radiosta. Ei mitään vaikeampaa voi radiokanavillakaan soittaa, koska tämä on mennyt niin kuin rahan teoksi. Mä haluan taistella tätä asiaa vastaan. Mä haluan tuoda takaisin sen hyvän musan, mikä oli 80- ja 90-luvulla vielä. Ja halusin tarjota hyviä vehkeitä, jossa oikeasti sä voit nauttia siitä niin kuin hyvästä äänestä. Jos mä kerron, minkälainen tämä niin kuin tämä business tällä hetkellä tuolla maailmalla on. Jos sä meet kauppaan ja näet tämmöisen Bluetooth-kaiuttimen, joka maksaa vaikka sanotaan, että 99 €, niin lähtökohta on se, että sen valmistuskustannus tehtaalla on noin $9.9, siis 1/10 siitä euromäärästä muutettuna dollareiksi. Ja kaupat on täynnä näitä 99 ja 150
Bluetooth-kaiuttimiin. Tämän meidän Bluetooth-kaiuttimen pelkät osat maksaa 250 euroa. Siis 250 euroa maksaa nämä osat pelkästään. Et se kertoo, että me ollaan niinku ihan eri planeetalta niinku kotoisin kuin mitä nämä markkinoilla olevat muut tuotteet on. No, minkä takia? Sä et saa hyvää soundia, että sä laita hyviä osia siihen vehkeeseen. Ja sama koskee meidän kuulokkeita. Me ollaan tehty pelkästään hyviä kuulokkeita. Me ei olla tehty niin kuin rahantekomielessä noita, vaan sen takia, että ne on hyviä. Tällä hetkellä kuluttajille on tarjolla vaikka minkälaisia kuulokkeita marketit pullollaan, niin mikä just näistä kuulokkeista tekee jotenkin erityisen? No nämä nyt sitten on maailman ainoat niin sanotut TVS-kuulokkeet, True Wireless Stereo-kuulokkeet, eli Bluetoothilla toimivat, jotka on tehty 3D-tulostamalla, siis se runko on tehty 3D-tulostamalla, mutta sen lisäksi tämä on päällistetty epoksilla täysin tämä rakenne. Mä en puhu vielä tekniikasta, mikä täällä on sisällä, mitä pelkästään tämä akustinen rakenne, että se on päällistetty epoksilla ja sen jälkeen se on kiilotettu, niin tämä on erittäin kova materiaalinen. Tämä muodostaa niin kuin sellaisen ihan erilaisen akustisen pohjan sille kuulokkeelle, kuin mitä sä kaupasta saat. Ne on yleensä tehty halvasta muovista ja sen kyllä huomaa äänestä välittömästi. Tämän äänenlaatu on niin kuin ihan eri luokkaa. No, tämä tekniikka täällä sisällä, täällä on Qualcommin parhaat chipit sisällä, parhaat kaiutin elementit. Nämä on niin sanotut DSP-ohjatut, eli nämä piuhat, jotka tästä tulee ulos, niin näiden avulla tämän kuulokkeen toimintaa voidaan optimoida hienosti sanottuna siinä valmistusvaiheessa. Tietenkin nämä, sitten kun ne on valmistettu, niin sitten kun niitä massa tuotetaan, niin silloin ei tietenkään ole johtoja näissä ulkona. Mutta tämä on nimenomaan se, että millä tavalla me saadaan tämä kuuloke toimimaan just sillä tavalla, kun me halutaan. Meillä on paras tekniikka ja sitten tämä tietokoneohjaus, ja me ollaan itse niinku ohjelmoitu tämä soimaan tietyllä tavalla. Et se ei ole siis mikään vahinko, että ne soi sillä tavalla, kun ne soi. No, tässä on sitten mulla kädessä erikoisväri, joka on tehty Kiekko-Espoolle. Tästä puuttuu vielä painatus. Se painatus tehdään Suomessa erikseen, koska sitä ei pystytty tehtaalla tekemään sillä lailla, kuin mitä me pystytään Suomessa tekemään. Ja tässä on erikoisväri myös tässä itse tässä kuulokkeessa. Nämä on niin kuin oikeasti, nämä on ihan sairaan hienot. Nämä soi järjettömän hyvin ja nämä on todella kauniit katsella. Mä oon enemmän kuin onnellinen näistä. Mä oon ihan varma, että kuka tahansa tämmöiset ostaa, niin se on tosi tyytyväinen.